Moikka teille! Seuraavassa videossa mä ajattelin ottaa hienon käsittelyksi tämmönen meidän klassikko jääkiekko keräilykortteja. Muistatteko se silloin aikaa, kun ennen vanhaa kun jääkiekko keräily oli itsessään tosi siisti juttu ja makeita siinä aikaa. Siinä oli kunnon kiiltäviä kortteja, siinä oli myös kunnon lätkäpelaajien taustoina. Nykyään nuo uudet jääkiekkokortteja ovat semmosia vähän niinku vitsiä mennyt, että niissä ei ole kaikki enää semmoista samanlaista kuin ennen vanha oli just se Teemu Selänne, Jari Kurri, Wayne Gretzky ja sitten Esa Tikkasi näitä muun muassa. Mutta voidaan käydä läpi tutustumalla, minkä mä oon kerännyt vuosien saatossa. Ja mun mielestä on hyvä palauttaa menneet vähän taaksepäin aikaa. Mennäänkö asiaan? Siitä se homma alkoi. Niin kuin huomaat, se vähän tarvii valoa, että näkyy toi teksti, sillä mä en tiedä mikä järkevästi tää on niinku ajoteltu. Mut avataan sisäistä niin kuin huomata vähän. Niin kuin huomaa, tässä on toi liigaseura ja fanituotteen luettelo 1993-94 eli kauden jutusta. Niin kun katsoo mikä siistiä oli tohon aikaa sille. Oli esimerkiksi IFK, HPK, Ilves, Jokerit tossa aikaa. Jyp HT, joka tunnettiin nimellä Kalpa. Kiekko Espoo, mä muistan sen ihan kunnollakin siitä. Lukko, sit on Reipas, eli tunnetaan nykyään Pelikanssi. Tappara löytyy ja TPS, aivan samanlainen logo kuin nykyään, mutta siinä oli toinen kultainen tommonen, tai keltainen sanottu väri. Siinä on se myös liigaottelu, kun pitää muistaa, että tohon aikaan ei ollut internettiä vielä käytössä, niin en mä pysty silloin seuraamaan. Tässä pystyttiin ihan seuraamaan hyvin luettelo tulevista otteluista ja playerit tuli erikseen. Mutta siihen se on se, Hockey Carney, ja tässä tulee semmoinen lisäselityksiä näistä keräilykorteista, niin kun ne oli tämmösiä. Sitten oli myös sinisiäkin väriä olemassa, mä en sitä muista. Mulla oli myös S-liigakortteja, mutta nykyään se ei ole mun tässä luettelossa johtuneen siitä, kun meillä tuli vähän pieniä kinastelu tosta S-liigakorteista, että kuka omii kukakin. Joo. Niin kuin näkyy, se on tämmöisesti siis kortissa. Mulla puuttuu vielä kyllä useita kortteja. Esimerkiksi tämän muistan aika hyvin. Mä näin silloin telkkarissa silloin kun se oli vielä ilmanen silloin vaiheessa. Niin kun katsoo miten siistis kunnossa ne on, että ne ei ole vuosien aikana otettu pois. Mä jouduin ostamaan tietenkin uudet muovi, kun ne rupes kulumaan tossa ja jäivät korttiin takertumaan. Tää on itse asiassa aika siisti tommonen sininen juttu, koska se on erittäin harvinaista niinku löytö semmosia. Niin on hyvä ottaa talteen. Ja sit tässä on semmonen vanha kortti, mikä mä oikeastaan tykkään. Siis se on tämmönen ihan siistis kunnoskin, vaikka se on vähän kuluma ollut. Ja sit tässä on jotain, en mä tiedä onko tää joku dimmari. Mikä nyt tää on Ken Danexco, vähän tässä sivussa kameran kanssa, niin voi olla, että muista väärin. Mutta joo, tähän siistejä näköisiä niin kuin huomaa. Osa kortteja on kulunut tietenkin, koska on niitä edellisiä korttiomistajilta olleet. En tiedä. Mighty Ducks, sen mä muistan. Lisää Mighty Ducksen, sit tulee. Siinä on oikein tosi siisti kiiltävä kortti, niin kuin huomaa, kun käännää vähän se näin. No, tää on itse asiassa tosissaan haluttu silleen. Mä muistan kouluaikaa, että halus kivenkovaa kiiltävä kortti. Mulla oli kans jotain muuta, niin mä oon itse unohdellut. Kiiltäviä kortteja mä en suostu missään vaiheessa luovuttamaan. Sitten on sinisiä taas. Itse mä tykkään näitä sinisistä jotenkin, no niin siisti näköisempi. Sitten vähän tommonen, joo. Kaikkeahan se pitää esittää. Rangeri. No en nyt osaa tarkemmin, mä en muista enää hirveästi pelaajia. Tuleeko tää mieleen pelipaidat jostain? Joo, Tuto Hokilta, joka pelaa Mestiksessä. Niillä on tommoset pelipaidat käytössä, mutta en tiedä onko, voi olla. Mahdollisesti on käytössä. Oilers, sen mä muistan joukkuetkin. Olikohan niillä joku historian... Voi olla, muistan väärin. Ehkä joku se oli Esa Tikkanen ja Jari Kurrihan tässä pelata silloin samassa tiimissä. Se oli arvinaista tapaus. Hienoja kortteja tulee. Sitten on ja lisää tämmösiä kynäjuttuja. Mä en tiedä kuka siis tämmösiä edellisiä korttiomistajat on päähänpisto saanut, että kirjoitetaan vähän tolleen ja tälleen. Se ei jotenkin enää hauskaa sillänsä. Mutta hyvä ottaa talteen. Ei sitä naperuna silleen välittänyt. Kunhan vaan sai selvää näistä lätkäpelaajista. Joo, sitten mennään vielä. Sarskin, mä muistan ne. Capitalsin ja Bostonia mä muistan ehdottomasti. Siinä on aika paljon kortteja, kun huomaa. Ja sitten kun katsoo takaa nää jutut, niin mun ohikin sit selittää.
Nämä on siistejä seuraa näitä pelaajan tilastoja. Niin kuin, miten muistaa, kun ei ollut kunnollisia tilastoja. Nykyään on tullut se Elitin, mikä Broadchen-sivustoa nykyään, niin pystyy sieltä ainakin tarkkailemaan, mutta sielläkin ei ole kaikki tietoa paikkaa pitäviä. Eli tässä on hyvä, että lukee puuttuvia tietoja, jotka ei ole netissä luettavissa. Siinäkin antaa myös tietoja. Ja myös jos esimerkiksi olet pelannut NHL, just Super Nintendo tai Sega, niin nämäkin auttaa paljon sun tietämään, kuka nämä pelaajat on ja missä kaudessa ne on pelanneet. Se auttaa hyvin näitä tietojen keräämisessä. Carolina, siinä on taas toinen kieltävä kortti. Oi, ne on jotenkin niin siistejä tohon aikaan. Ja mä tykkään vieläkin niistä. Sitten on, oi niin joo, Jetsi vielä löytyy. Teemu Selänne löytyy tässä korttina. Se on erittäin harvinainen saama. Silloin kun mä kerroin kaverille, mulla on Teemu Selänne kortti, ja halus kiveen kovaa vaihtaa jopa 20 korttia yhden korttiin varten. No mä sanoin, ei käy. Siinä ne vähän mulkkaili mulla ainakin viikon verran. Mut enpä suostunut. En ole sentään niin kauhean jääräpää silleen, että oloisesti. Joo. Niin kuin tässä huomaan, että muovit on, tää on alkuperäinen muovi. Mut niin kuin huomaan, ne rupee kulumaan silleen. Sen takia mennään vähän taaksepäkkiin, niin kuin tää on ne uudemmat, minkä mä nyt ostin nyt. Ne on jotenkin siistimpi ja järkevämpi. Kun noin muovit kuluu vuosien saatossa ja kortit alkaa jämähtää kuin liiva tyyppisesti. Se on vähän huonoa. Eli joskus on pakko päivittää sitä niinku uudeksi. Sitten tulee lisää vähän matkaa. Niin kuin mä sanoin, ei mulla ole S-liigan kortteja yhtään, niin siitä on tullut vähän. Eikä mä tiedä, onko enää tallessa. Siinä on suomalaisen maajoukkuekortti. Oh yeah. Mikäs toi Markus Ketterren? Mulla on vähän lausumista, vähän ongelma. Jarmo Myllys. Se oli itse tohon aika kovaluokan maalivahti. Silloin, ei nyt nykyään. Sitten on Teemu Selänne jälleen. Sitä mä en koskaan viittinyt kaverille puhua. Mulla on toi maajoukkue, niin ne olisi heti varmaan hinkutellut tätäkin perään. No, sitten on Ruotsi. Tässä näin löytyy heti. Lyöttää läitiin. Sitten on Saksa alkaa luettelu. Ja niin, sitä äskeinen puheen tuosta Suomen maajoukkueesta, niin kuin voidaan selata. No, tässä löytyy niitä myös tilastoja. Missä M-joukkueessa on pelanneet ja missäkin. Sitä pystyy seuraamaan. Se oli vielä suomeksi vielä tämä jopas. No niin, tarkistaa no oikeasko. Saksa juu. Saksalla on itse siisti pelipaita, mutta tykkää siitä oikeastaan kamalasti. Tsekki, mikä se nyt onkaan? Venäjä, no mulla ei ole hirveästi Venäjän kortteja, se johtunee kai siitä, niistä on tullut vaikea saataville. Sitten on Britannia, se on erittäin harvinaista kortteja. Italia. Sitten on jotain, muistaakseni onko nämä Itävalta, jos mä en väärin muista. Yhdysvallat. Sitten on onko toi Slovakia, sitten seuraavaksi on Kanada, Norja. Mä tykkään noista Norjan joukkueista jotenkin. Ne on jotenkin siistiä, ne muistuttaa ihan kauheasti Suomen joukkueita, mutta jokainen on eri mieltä. Ranskaa, joo. Mutta tässä niinku huomaa, siihen se päättyy, koska siinä jäi aika paljon matkaa vielä. Mutta voidaan siinä kertoa, mulla oli HV71 kortteja, mutta kun se meni kaverivaihossa, ei se koskaan antanut takaisin. Se periaatteessa vähän kuin huiputti mua parilla huijauskorteilla, mikä on nykyään just nämä kuluneet kortteja. Siinä on ainakin eka tutustumista. Homma ei vielä loppunut. Tässä tulee vielä lisää nippusia. Joo. Niin kuin tässä näkyy ekana, Jari Kurri. No, mä tiedän, että joku ajattelee tämän logoa. Mä älkää nyt siitä välittäkö. Mut, tämä muovi, näitä saatiin silloin tuosta videopisteessä. Niitä on tosi vaikea nykyään saada. Sen takia se on muovattu sinne sisällekin, koska tämä maksaa. No, mä en muista mitä se nyt menee nyt. Eurossa on kuulemma vähän heittoa. Tää voi olla joku 50. Se voi olla tosi arvokas, jos on erittäin hyvässä kunnossa eikä otettu pois ollenkaan. Nämä on semmoinen kunnon suojuksia, mikä pitäisi olla näihin tietyille korteille. Mutta se on hyvä tänne. Sitten tulee Erik Lindros, se on nyt lausun oikein, joo. Lindros, joo. Tää oli itse asiassa kova pelaaja kuulemma tohon aikaan. En ole hirveästi paljon hänen historia seuraskellut. Esa Tiikkanen. Se on itse asiassa tohon aikaan myös silloin. Saku Koivu. No siinä on pieni kulma tässä ihan peukalokohdassa, niin en tiedä näkyykö, mutta voi olla, että näkyy varmaan mun silmissä vähän väärin, mutta Alain Royce, näin nyt mä en tiedä, mä oon perkele huono lausuma näissä, mutta joo, 0.
Ja kuitenkin jo, se oli ihan ok maalivahti. Vesa Toskala, Wayne Gretzky. Siinä on oikein kunnon kiiltävä kortti. Nää et siis hyvä säilyttää. Ari Sulander. Tää itse kova maalivahti tohon aikaan. Ja myös hänen poikansa Santtu Sulander, hän pelasi kiekkovan tossa silloin. Ei. Oliko siinä pari kauden taaksepäin vai edellisen kauden, mutta voi muista väärin. Sitten on kultainen kortti. Tätä kaverit hingutti muuten ihan kiven kovasti. Ne halus edelleenkin, näin suostunut koskaan antamaan. Sitten tulee Teemu Selänne. Erittäin hyvässä kunnossa myöskin, vaikka ei ole sitä Jari Kurista ihme erikoisjuttu. Mutta joo, ne kun näkee miten hyvässä kunnossa on, eikä se tarvinnut ottaa pois. Aki Petter Berg, jos näkyy. Tää on erittäin hyvässä kunnossa myös. Se oli siis kova toi TPS-puolustaja kyllä. Jere Lehtinen. Erittäin hyvässä kunnossa myös. Sitten on, mä en tiedä näkyykö toi Jaroslav Ostrein. En tiedä, mutta kortissa lukee Joe Tsekkimaa, mikä on aika jännää näin suomennuksessa. No, mutta semmonen kortti kyllä kokonaan. Näistä on hyvä säilyttää. Se oli sellainen video. Mut harvittaa silti, että kortti on menettänyt hohtoonsa ihan niinku, ei ole ihan sillä samanlaista kuin ennen vanhaa niinku meidän aikaamme tossa. Mutta kun nykynuoret ei vaan ymmärrä, kun ne on keskittynyt konsolipeleihin tämmösiä, kun ne unohtaa tätä juttuja ja kaikkea. Ja sitten kun riippuen tästä kortistakin myös laadusta, onko se miten hyvässä kunnossa, tai onko se kiiltävä, tai onko se kuuluisa pelaaja tohon aikaan, niin se maksetaan ihan hulluna näissä keräilyssäkin. Mut nykyään, kukaan ei ajattele niin. Mutta se on ihan hyvä palata menneisyydestä taaksepäin, kun muistellaan miten ne siistejä noi tohon aikaan. Kyllä mä silti haluan pitää vielä keräilyt mahdollisimman hienossa arvossa, että enkä halua luopua tästä mun kansiosta, niin just kaikki jääkiekkokortit ja kaikki, en tuu ikinä luovuttamaan siitä. Ainakaan kuollut hetkellä ja riippuen niinku kuka on se niinku ymmärtää jääkiekkokorteista. Mutta toivottavasti tämä avasi teille vähän niinku miettimiseksi ja varalle niinku, että ei tässä mitään muuta. Se on moido.